Sä et oo sit löytänyt mitään todisteita mun muijaa vastaan. Mä uskon, että se varsinaisesti pettää sua. Eikö se ämmä haluaa eroon? Ja kolmanneksi koko omaisuudesta, jonka mä oon saatana tienannut. No mut sitten se on selvä homma. Sit se on selvä homma. Se saa lähteä se muija pyyhkimään sama tuule huutama perse kainalossa, kun tulikin. Tuo on niitä kaiken maailman sovittelun menettelyä, jos muuta. Hei, voitaisko puhua sillä lailla vähän niinku off record, mies miehelle? Totta kai. Kun mä oon kuullut, että yksityiset sillä otatte kyllä toimeksantoi vastaan, kun vaan hinnoista sovitaan. Niin. No kato, kun mä oon todistettavasti ulkomailla koko ensi viikon loppuun. Ja mulla on sopiva käsiase. Nyt ei tarvitko, että sä hommaat siihen kolmannen osapuolelle. Paljon se tekisi? Tiedätkö mitä? Sovitaanko niin, että mä en ole kuullut tätä koskaan? Häälasku tulee postissa. Saatan!